Morjesta taas. Tervetuloa huoltoukon matkaa Rovaniemelle. Ja täällä ollaan uutta videoa tekemässä Koululiikuntaliiton kisoista. Ja sen verran tuli tuolla Hopeasommissa Emeritus Estesepolta palautetta, että ei ole uusia videoita tullut, niin täältä taas tulee pikkuhiljaa uutta pätkää. Tosiaan ohjelmassa junioreilla kauan toiseksi viimeinen kilpailutapahtuma tässä Koululiikuntaliiton mestaruushiihot Rovaniemellä, perjantaina skicrossia, suksikrossia, mikä se nyt sitten ikinä onkaan nimeltään. Lauantaina mennään perinteisillä lyhyitä matkoja ja sunnuntaina sitten vapaarilla yhteislähtöjä. Ja toivon mukaan tulee hyvät karkelot ja kisat sujuu hyvin ja itse ei varmaan tässä sen verran joku kevätlepra päällä, että ei varmaan ladulle paljon itse pääse, mutta joutuu nyt sitten tuolla voitelupukin ääressä ähertelemään enemmän. Mutta tervetuloa matkaa Rovaniemelle KLL:iin ja katsotaan mitä viikonloppu tuo tullessa. No niin, kun huomenta vaan Ounasvaaralta ja perjantai-aamu valjennut ja täällä on aika lailla suksitestit käynnissä. On tämmönen nollakeli, ehkä aste pakkasta ja baana on ajettu. Lumi on tämmöstä aika karkeeta eilisen suojakeli jäljiltä ja tosiaan me lähdetään kisoja hiihtelyyn silleen. Potsu lähtee ensin ja testataan sukseja. Tossa mulla on kotona laitettu vaan nuo parafiinit pohjaan tai nuo nesteet ja siihen harjaili äsken pois ja testataan tästä suksia. Katsotaan sitten joku pinnata ja kuviotesti tuosta sitten myöhemmin, mutta tällä sapluunalla lähdetään tähän suksikrossipäivään ja katsotaan mitä siitä tulee. Ei saa Rovaniemellä huoltoukot mennä ladulla. No niin, sen suksitesti tehty ja tuosta lähti vähän jäykempi runkonen suksi pojalle alle tuohon aika-ajoihin. Aika kova on tuo alusta tossa ja sen verran tässä on kosteutta, niin laitoin tuo 245 kylmähiirittynä kiinni tuohon pohjaan. Tällä pikkusen tuhnuttaa vettä tai räntää tai tämmöstä usvaa, niin se on aika kostea tuo ladun pinta tuossa varmaan. Ja sitten kuviota testailtiin tuossa niin mennään tuolla linja 13 ja sitten oli U200 kantaa, että aika tämmönen perusvarma, mutta oli kuulemma selkeä ero tuossa havun ja lineen välillä, mutta ei se mitään. Ruvetaan katselemaan mihinkä se homma lähtee eteen, että saatiin täällä meidän voitelupisteellekin hyvä paikka tältä mäen päältä ja tässä on sitten viikonloppu pyöritään tässä Mäkikopin nurkilla, mutta ei se haittaa, toivottavasti se siivittää sitten junioritkin hyvään lentoon. Täällä suksitesti-hommat nyt tytölle menossa ja Potsu tosiaan hyvin veti tuossa erävoitto omaa finaalissa ja hyvä aika tuli muutenkin siinä loppuun, että sai ihan hyvä hiihon. Ja nyt täällä tosiaan sateli oikeastaan poikien kisa-aikana koko ajan niinku uutta märkää lunta ja niinku latupohja selkeästi täällä niinku vähän tiivistyy ja kostuu jonkun verran, että tuossa varmaan voi olla aika lailla erityyppinen tuo suksivalinta ja tietysti voide varmaan on hyvin pitkälle tuohon tytölle samaa ja kuvio, mutta vähän semmonen jännä olosuhde on tässä nyt, mutta koitetaan keksiä jotakin nyt tuohon tytölle sitten aika ajoin ja sitä kautta sitten tuonne viimeiseen erähiihtoon. Sieltä. No niin, ei muuta kuin talvista lauantai huomenta Ounasvaaralta. Sää on talvinen, pakkasta semmonen 5 astetta täällä. Täällä on tuulee kovasti ja lunta sadellunut tässä aamulla jonkun verran.
Tuli just latua vähän kattelee ja täällä näyttää siltä, että vaana on. Täällä on jonkun verran irtolunta seassa. Ladun vierukset kaikki aika lumisia ja muuta, että taitaa olla, että päästään purkkisuksella hiihtelemään tänne. Voi olla, että tuo liisteri jää tässä aika äkkiä, vaikka tuo alune on aika kova ja karkea, mutta katsotaan vielä vähän tuossa, kun ruvetaan testiä tekemään, mutta voitelukeliä pukkaa. Noniin, päivän tälli tässä takakontilla pääsee hieromaan, niin tossa kävi rouva testailemassa pari vaihtoehtoa. Ihan purkilla mennään ja G30 reksiltä tulee pintaa ja korotukset oli tuolla VP45. Aika kevyt tälli tehdään tänään, kun käytännössä on yksi ylämäki tuossa radalla, niin ei hirveästi tarvii sen kanssa sykkiä. Luistoksi hieroin 7 kylmähiedettynä tuohon päälle ja katsotaan miten käy. Saatiin tyttöjen hiihto maaliin tossa ja kultaisia ananaksia tällä kaudella on tullut ja sama rata jatkuu, että neljäntenä maaliin 5 sekkaa keulaa, mutta eipä siinä mitään. Se oli hyvä hiihto ja suksi oli pelannut kuulemma mainiosti, että ei ollut siinä mitään. Tuossa jututtelin vielä tyttöjen kisa aikaan tai jälkeen vähän muita huoltoukkokollegoita ja ilmeisesti aika lailla sekä purkkiliisterillä ja pelkällä purkilla oli tytöt hiihellyt siinä. Ja nyt ruvetaan kääntyä iltapäivän puolelle ja tuossa iltapäivän startit lähtee liikenteeseen. Täällä aurinko on vähän ruvennut paistelemaan, mutta pakkasta on ja tuulee. Irtolunta pöllyä tuossa ja poika kävi tuossa tekemässä testit ja tuumasi, että purkkisuksi oli todella hyvä tuossa ja liukas, että purkilla lähdetään sitten Poitsunkin kanssa tuohon kolmosen pikakisaa hiihtämään, että sama tälli on korotukset sinisellä ja 30 G päälle ja sillä mennään luistoksi laitoin nyt vähän tää sade on loppunut, niin laitoin ton 245 kylmän hiertämällä tuossa kiinni, että ja erinomaista sunnuntai-aamua kaikille. Piti tulla tänne metsän siimekseen taas rupaattelemaan, kun tuolla Stadikalla soi nuo musaat, niin sehän ei YouTube niistä tykkää varmaan hirveästi. Tosiaan viimeinen kisapäivä, vapaarin yhteislähetö eilisen Pertsan kisan mukaisesti lähtöpaikat arvottuna ja tytöt hiihtää 3 kilsaa, pojat 5 kilsaa ja keli on aika lailla tämmönen mukava. 10 astetta oli pakkasta tuossa aamulla ja just tuohon ladun varteen menemässä tuossa tyttö teki suksitestiä jo ja tosi kova ja karkea on baana ja sillä ajatuksella nyt sitten lähdetään, että katsotaan ensin, että hiihetäänkö, ja sitten on tyttö vähän ollut kipeä.
kipeä oloinen nyt yöaikana tullut. Mutta toivottavasti pääsis talven viimeiseen kisaan baanalle. Ja tosiaan eilen illalla voitelusta sen verran, että eilen illalla tuon kisan jälkeen laitoin suksi millä hiihti perjantaina, niin vetäisin kuuma voiteluna 21 HF:n tuohon reksiltä pintaan ja sietiin yöksi tohon nappipuuro pinkin reksiin ja vanhan kunnon tokonpunaisen napi oli yö yli tossa muhimassa suksissa ja aamulla harjailin vaan pois. Ja sillä nyt sit lähetään, että täällä on tämmönen tosiaan tosi karkea lumi ja kova alusta. Niin. Katsotaan kuin tää tästä kehkee. Matkaan kohti etelään tuolta Sodankylän Luotsosta, Saariselän ja Sodankylän välistä sitten Otto-Savolainen Luotson koulustakin on tänne Outanvaaralle isoin lähtö. Myös täällä kilpailussa tätä pohjoista osaamista Äkäsloppolon koulu ja sehän sitten on meille melkein kaikille tuntua tällainen N5 kuvi. Kolarin suuntaan mennyt. Joo, tosiaan niin siinä kävi, että ei hiihtänyt tänään, että sen verran kipeä olo on ja tautia tekee päälle, että ei ollut järkevä lähtiä. Mutta Jussin kanssa vielä tuossa viimeinen yhteislähtö kohta edessä ja tuossa pari suksea testiin tuohon vaparille ja niistä sitten katsotaan kumpi kisaa alle, että pojat hiihtää ton vitosen lenkiin ja lumihan täällä pysyy ihan samanlaisena karkeana, että aurinko nyt paistaa, mutta on niin kylmä tuo lumi ollut yöllä, että oli kuitenkin niin paljon pakkasta aamulla kun herättiin, että ei varmasti ehdi muuttua tuohon puolen päivän jäljelle, niin mennään. Hyvä Jussi! Hyvin tulee! Siinä vaan omaa paikkaa! Rennosti vaan! Hieno menee! Come on Jussi! Siinä on hyvä ryhmä! Hyvä ryhmä siinä! Anna mennä vaan! Hyvin lähtee ja imun laskuun! Come on Jussi! Siihen vaan vielä jaksaa! Kiri lähtee! Kiri lähtee! No niin. Joo, koululiikuntaliiton kisat nyt hiihetty ja tosiaan jäi pikkusen tietenkin harmittaan toi tämän päivän tytön sairastuminen, mutta nää kuuluu toisaalta elämään ja myös urheiluun, että aina ei viivalle pääse. Jussilta näytti hiihto olevan aivan mainio ja rennon näköisesti hyvin tuli tossa noin ja ei sinällään mitään heikkoa, että varmasti ihan omalle kauen tasolle hiihteli ja sinällään hyvä hiihto. Mutta kiitoksia jaksat katsella videon tänne saakka ja pistähän kanavaa tilaukseen ja jaa kavereille ja koitetaan saada tähän meikäläisen höpöttelykanavalle niin 1000 tilaajaa täytet. Siellä ollaan 850 pikkuhiljaa menossa, niin olisi hieno juttu nähdä, että homma kiinnostaa ja täällä on tullut tosiaan kisapaikoilla kanssa, niin paljon porukkaa juttelee ja kiittelee videoista, että kiitos kaikille, mukava, että on katsojia löytänyt, niin ei muuta kuin ensi kertaa, moro!